Nyt on 13. päivä kesäkuuta ja ei ole oikein porukkaa kovin paljon paikalla. Täällä vaan lennetään sitten. Lennetään ja siinä on koneeseen tullut tehtyä pieniä muutoksia. Tuolla polovien kohdalla semmoset toppaukset. Kun muutama tunnin lentelee, niin alkoi polovia painaa tuo reuna, mutta eipä paina en. Aika mukavalta tuntuu Lautturi ja kurssilaset lähti tuossa käymään syömässä kylällä ilmeisesti. Tuonne suuntaan. Kyllä tästä jää pyöräyttää. Saat muualle. Otetaan toinen perään. Siinä kova nosto oli, kun kuppikin meinas nousta, että kylläkään se noin keviä kuppi nousee, joka ei sillä paljon ole enää niin mitään, niin konekin nousi. Siellä on tuolla ulkopuolella semmonen 4 astetta lämmintä näillä korkeuksilla. Mukavasti puhaltelee tuolta tuuletusaukosta tuommoista raikasta ilmaa. Pannaanpa tuo kamera kiinni että